Omanen kyttää kiekko, Angel on kuitenkin vastassa. Halme tulee väliin ja tässä tulee sitten ottelun ensimmäinen rangaistus. Ikävä näköinen tilanne. Ja näitä tilanteita Lukkohan tietysti lähtee juuri välttämään. Ja sieltä pistää tulee pihalle. Sitten kyllä. Mutta tämä on, ajatellaan Tuomasta, en tiedä paljon painoa, pikkasen yli 100 tai täällä aika lähellä 110. No sitä on 112 ainakin tilastojen mukaan. Mutta niin ei tuossa oikein niinku voinut mitään, että et koitti pitää itsensä menemästä paitsioon ja mä en tiedä, ei nyt Halmeelle, mitä sille, onko siellä Angel vai Angelko siellä pitelee polveensa. Ja jokainen pystyy varmasti lukemaan Mika Toivolan huolelta, mitä mieltä hän tästä Tuomaisen tuomioista oli. Toi on enemmänkin puhdas vahinko, tässä nähdään, niin no, kyllä se selkeä, mutta ei tuossa hirveästi tönäsyä tapahdu, niin kuin nähdään, niin olisi ottanut vaan kaverista kiinni ja koittanut pitää pystyssä sitä, niin ei olisi tapahtunut mitään. Ei ollut mitään, huutaa Toivola ja...